15. Suomalainen Herpy 49. kilpailu siis kyseessä Baronan nimikko Lähtö. Mutta 7-kulkoisen 6. Olderilla 4-vuotiaille Suomessa syntyneille lämpöverisille 2600 metriä voittaja odottaa 150 000. Ja auton taakse numerolla 1 Volume Ace, 2 Hansika Level W, 3 Lovely Alexander, 4 Gloria Webb, 5 Lexus Dream, 6 Cameron Evo, 7 Ranfo Royalty, 8 Twist of Fate, 9 Jack Vedar, 10 Stone Takes Quayla, 11 Builders Cavalry, 12 Club Nur Peli, starttiin vajaa 100 metriä. Lähtö hyväksytään ekalta puutilalle liikkeelle keskeltä rataa 5 Lexus Dream. Se hakee GPS-tikkeet eulla paikan. 6 Cameron Evo avaa myös vahvasti. On kakkosena sitten 2 Hansikölle. Velu E tulee toista rataa ja tulee nyt toista rataa ensimmäisenä. Ja lähtee etenemään numeroa 5 Lexus Dream kohti. Ulkoa vahvasti myös 8 Twist of Fate. Ja kuitenkin voittamaan kolmannelle, sillä 3 Lauri Alexander on sen sisäpuolella. Nyt 8 Twist of Fate toiseen ulos. Edusuoraan tullaan ja 5 Lexus Dream jo. Se vetää ensimmäiset 500 metriä aikaa 08,5. Räväkkävä kamaus tehtyyn tälle vuodelle. 6 Cameron Evo, se on johtava. 2 Hansikölle Velue johtava rinnalla. 8 Twist of Fate toisessa ulkona. 3 pari 1 Volume Ace. 3 Lovely Alexander. Sitten 4 Gloria Webb tulee toista rataa seuraavana. Mennään tallikaarta. 12 Club Nur Elite on 4 sisällä. 5 sisällä 7 Ranfo Royalty. 6 sisällä 11 Builders Caviar. Siellä on 5 ulkona 9 Jack Vedar. Ja tämän takana 10 Stone Cape Scale toista rataa viimeisenä. 5 Lexus Dream johtaa, 2 Hansikölle Velue tulee sen tuntumassa toista rataa pitkin ja 1000 metriä. 14.0, ainoastaan 19 mentiin toinen 500,5 kierrosta matkaa maaliin. 5 Lexus Dream johtaa, 2 Hansikölle Velue on puolittain rinnalla. 6 Cameron Evo seuraa johtavaa, 8 Twist of Fate toisessa ulkona. 3 sisällä 1 Volume Ace, 13 rataa, 3 Lauri Alexander. 1 Volume Ace, 3 sisällä, 4 sisällä, 12 Club Nur Elite, 4 sulkona 12 Gloria Pepe, sitten rintarina 7 Ranfo Royalty, 9 Jack Vedar, toista rataa viimeisenä Stone Keisus Vela, etu suoraan tullaan. Ja edelleen sopuisasti mennään, kärjessä on 5 Lexus Dream, Markku Niemisellä valmentajalla 6 voittoa, Nervusta valmentaja, 2 Hatsikota Vela, Timo Nurkuksella puolestaan valmentajana voittaja 4, ja Jorma Kontiolla peräti 8 ohjastajana, hän on Mr. Derby. 8,5 metriä matkaa maali, 5 Lexus Dream johtaa, 2 Hatsikötä Velue on toisen radan letkan veturina, 6 Cameron Evo seuraa johtavaa, sitten toisessa ulkona 8 Twist of Fate kolmannelle kiriin, 3 Lovely Alexander saa numero 4 Gloria VP peräänsä kirissä, laukka numerolle 7 Ranfo Royalty ja toinen tonni, se mennään 14.0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 5 Lexus Dream on johtanut juoksun jokaista metriä. 2 Hansikölle Velue heittää haastetta ja vahvassa kirissä 4 Gloria Webb. Se tulee hyvin kolmatta. Toiseen ulos nostanut 6 Cameron Evo. 9 Jack Vedarkin on kirissä kolmannen, mutta kärjessä pitää hyvää vauhtia 5 Lexus Dream. 2 Hansikölle Velue ei saa sitä aikaa vielä otetta. 6 Cameron Evo on toisessa ulkona. 5 Lexus Dream johtaa. 2 Hansikölle Velue on väsymätön. Lähtee uuteen haastattelun. Viimeiset 500 metriä 10.0.